Uusimaan puolivallattomista paikallisuutisista hyvää iltaa. Huhujen mukaan SM-tason koripallojoukkue Porvoon Tarmo siirtyy taistelemaan mestaruudesta Euroliigassa. Joukkue on palkannut tuekseen vaihtoehtovalmennukseen erikoistuneen asiantuntijan. Ruohonmarketti. Ja sanoppa sen nimen vielä uudelleen. Porvoon Tarmo. No, Tarmo Porvoo. Mitenkäs mä voin auttaa sua? Ai, että ei ole sun nimi. No, mitä sä nyt tänne muiden nimillä soittelet? Ei semmonen passa, se tulee raastuva reissu kun äkkiä. Ja että koripalloa, joo. Siinähän on semmonen sukka telineessä, ei koki. Onko koskaan kutonut sukkaa? Se kuule rauhoittaa ihmistä mukavasti. Nyt hanki kuule puikot ja lankaa. Juu, on niitä erivärisiä, joo, keltaistakin. Kudot semmosen Mannerheimin kadun pituisen sukan katon, niin sinne kun pallo menee, niin sitä ei löydy koskaan. Joo. Sukkapuikka ja tiikeripalsamia on. Sillä pärjää. Ilman muuta. Kuulemii. Erikoinen kaveri.